No hepeti hei, se olisi mut tosi siis kaks. Täällä taas ja nyt jatketaan ultimaattista leikki Minecraft-pelailujuttua. Mihin mä jäinkään, kun mä oon täällä jossain viidakon lähettyvillä? Sun piti tehdä jotakin jännää, mä en muista itekään. Mä en minäkään. Siitä on varmaan viikko, kun me viimeksi kuvattiin. Ja joo. Ei kun niin, mähän oli vissiin, vai olinkohan mä? Niin just, et tiedä itekään, mitä sä horis. Mä olin joo, tuolla meidän, joo, tässä on meidän koti, hyvä. Mä olin tappelemassa vissiinkin skeletonin kanssa jossakin jotenkin. Siinä meni pikku hetki ennen kuin päästiin aloittamaan, koska Petteri leikki dinosauruksen kanssa. No ei, kun mä yritin vaihtaa tätä mun hiilen kursoria, mutta sit se ei oikein onnistunut ja näin. Että sillä tavalla. Ottaa ymmärtäväisiä. Se ei sillä aina voi mitään. No mä teen uudet armorit. Tää sun mahtavan iso linnas on vähän jäänyt kesken. No niin, se jäi kesken viimeksi. Se on kyllä niin mahtavan iso, että ei muuta voi sanoa. Mä teen uudet armorit. Miks? Koska ne on vanhat on ihan hajalla. Miks? Tai no mä teen uudet ne pöksyt ja kengät ja kypärän. Miks? Koska niitä tarvii sitten, koska meillähän ei oo timantista muuta kuin se keskijuttu. Miks? Ole hiljaa, peliä. Miks? Mitä? Tuo on erittäin rasittavaa. Miks? Ole hiljaa, peliä. Miks? Voihan. Lol. Lipop. Limeville. Eiku mikä se oli? Lol limeville. Eikö sä osaa olla hiljaa? Miks? Crashasko? Ei. Mitä sitten? En minä tiedä. Mitä sä sekoilet oikein? Sä disconnectasit. En varmaan disconnecta. Kyllä disconnectasit. Mä oon kyllä selvulla vielä. Se kyllä sanoi, että täällä on vaan minä. Mut kun tää sanoi, että täällä on vaan minä ja sinä. Ai ja nyt tää disconnectas vasta. Niin justii, sulla lagaa vaan ihan käsittämättömästi. Miks? Oikeesti mä kohta tapas. Miks? Ole hiljaa, peliä. Miks? Nyt lopeta. Takas. Lopeta hyvän sen aikana. Nyt tän... Mitähän? Sä seisot tossa. Mä spawnasin maan alle tän mukaan. Et kyllä spawnannu, sä seisot mun vieressä. Ei kun tän mukaan spawnasin, ei sun tarvi aina alkaa vänkäämään vastaan. Eikö sun kuva, sun Minecraftin valli nyt, tai ehkä se on, voi olla ehkä. On tässä sun jossakin. No niin, nyt on hyvä. Meidän pitää nyt löytää, ei kun mun piti rakentaa, ole hiljaa. Aina alat jankuttamaan kaikista pienistä asioista. Munna mies. Joo. Nyt saadaan portaikkoa. Porksoppia. Mistä sä oot savea löytänyt? No mistäköhän sitä yleensä löydetään? Nethelistä. Sä oot hölmö. No en mä nyt oikeesti luullu hölmö. Kyllä kuule, minä tiedän. Sinä esität vaan pöljempää kuin sinä oikeesti olet, vaikka sinä olet kyllä aika pöljä. Niin mitä sinä tiedät? Ei mitään. Niin, pitää kohta alkaa, pitää etsiä niitä endermaneja. Isäs etti endermaneja, kun sua teki. Tossa ei oo mitään hauskaa oikeesti, Petteri.
Äläkä sano taas, miks. Jos sä sanot sen vielä kerran, niin käy sulle käy hassusti. Hassus. Ole hiljaa. Pöliä. Jos on sellaisen jälkeen, niin sulle käy hassus. Älä oikeesti, mulla on hirveä kurkkukipu. Mä en, nauraminen sattuu. Aijaa, mä nauran sun puolestas. Älä oikeesti. Kiusaa mua. Pystyisköhän nyt puu. Mä en muista enää, millä me naurettiin. Joo. Nyt ei saa, älä puhu tosta mitään. Nimistäni. No hyvä. Oh, yö tuli. Miten se noin nopeasti tuli? Mikä? Yö. Sä sanoit jostain yötulesta. Mä sanoin, että yö tuli. Niin? Eli yö tuli nyt, pöliä. Mitä sä sekoilet oikein? Älä kysy. Ei kuku. Mä tarkoitin, että yö tuli. Se tuli, mä tarkoitin sillä tavalla, että joku tulee nyt. Joku tulee. Ole hiljaa. Nauraminen sattuu kurkkuun. Kuuluuko sulla mitään musiikkia? Ei. Mulla kuuluu. Heko. Joo. Tänään on näköjään naurukohtauspäivä. Mut kun mä haluun Kallen vessaa. Älä hiljaa. Mä kuulostan ihan vammaiselta tässä videolla, koska mä... Kun mä en yleensä naura niin paljon, niin... Mä kerron nyt katsojille sellaista jännä juttu, että... Mä en yleensä naura niin... Se kaikki nauru kerääntyy sellaiseen jännästi sisälle, ja sitten jossakin kohtaa se... Sitä tulee liikaa, ja sitten se purkautuu jännästi. Ensin Mika mököttää, sitten se naulaa, sitten se taas mököttää, sitten se naulaa. Kyllä te ymmärrätte. Kumpovdeli. Mulla tuli viime kesänä niin kova naurukohtaus, että mä melkein tukehuin. Mä muistan sen. Ja se oli suurimmaksi osaksi Petteri ja Smo 18 kautta Lassin vika. Miks? Ole hiljaa oikeesti. Toi ei oo hauskaa, se on ärsyttävää. Miks? Pidä turpas kiinni. Miks? Olen hiljaa. Miks? Olen... Mitä tapahtuu? Ovi. En mä tiedä, skeletoni jahtaa mua. Mulla on enää yksi heltti jäljellä, eikä ovi aukea. Odotaan! Enderman! Yeah! Ei, se teleportas. Mua ei kiinni. Miksei nää chestit avaudu? Sulla alkaa. Älä yritä avata monta kertaa, kohta ne aukeaa kaikki sun siihen ja sun Minecraft-grässään. Miks?
Kello? Mä en vastaa tohon. Miks? Nyt mulla aukes chesti. Vaikka mä en tehny mitään. Niin, koska se... Nyt vasta meni se koodi läpi, et sä valit sitä jännästi. Onko se soluhiekkaa vai sieluhiekkaa? Tiedätkö mikä ero on solulla ja sielu? Tiedän, mutta mä en tiedä mitä se on englanniksi kumpikaan. Se on sieluhiekkaa. Aha. Entä, jaa, okei. Val of Flesh. Eiku, mikä se oli? Joo, Val of Flesh on Terrarian jännä bossi. Se on Telskan jännä bossi. Ole hei. Mikko pelasi Telskalla pikkyä? Ole hiljaa oikeesti. Tukee. Ui saamarin saamari joku skeletoni ampu mut. No joku. Onks, mistä lähtien niillä on ollut nimet? En mä sanonut, että sillä olisi mitään nimeä. Älä ota mun expoja. En aiko nukkaan! Mä spawnasin meidän kotia. Creeperer! Noniin, nyt ne on jätti rauhaan. Jätti rauha. Voi vitsi, kun mulla taas lagittaa. Käyn pöllimässä sinun expasi. Olen et voi, koska mä otin ne jo. Olen iso kanasi. Täällä on sun tavaroita. Et kyllä ottanut niitä expoja, ne pyörii tossa ilmassa. Ne pyörii mun ympärillä. Sä oot kyllä sisällä nyt. En kyllä ole kyllä kalla. Kalakalle on kuu. Nyt on kyllä keltaiset paikat. Mikon housuissa. Nyt on tänä yönä jo tullut 2 enderpearlia. No mä en pääse sisälle, koska sun kamat on siinä ja... Sä oot jossakin huitsulan kuusessa. Sä oot yläkerrassa. Miks? Käynkö mä ottaa sun kamat? Miks? Okei. Käynkö? Käyt. Ei sun tarvi käydä, kun sä vaan voit ottaa ne siitä. Onks se... Onneks sä nyt luvan ottaa kaikki expat ja sellaset? Joo, ei niitä oo paljon. Ja täällä on Endermani meidän portaalin lähellä. Sulla taitaa lagaa aika käsittämättömästi, koska se Enderman oli siinä portaalin lähellä niinku 3 minuuttia sitten. Ei mulla lagaa yhtään. Ei kun se on vaan joku semmonen. Mutta ei se kyllä lagaamisesta voi jo. No tuli tulos, päivä tuli jo. Mä oon ulkona. Et tossa oot yläkerrassa. Mut kun... Mun tietokoneen näytön mukaan mä olen ulkona. No sun kamat on tossa pihalla, mä en ota niitä. Mä tiedän, mä juoksen niitä ympärillä, mut ne ei tuu mulle. Se seisot kyllä ihan sun sängyn vieressä. Tässä on videokuva nyt. Mä kun sä hyvin tiedät, että mä juoksen täällä ulkona. No en tiedä, kun... No kun sä et vaan näe sitä. Lopeta. Näetkö sä mua? Voi pentele sun kanssa. Ja nää ikkunat on vinot. Mitä meidän talosta löytyy. Mitä? Noni, ei mitään. Ei ku... Nyt sä liikut. Niin liikunkin. Nyt sä tulit ottaa sun kamat. Niin tulinkin, saamari. Päästitkö pierunkin? Apua, Spider-Man! Ei ne hyökkää, ellet sä hyökkää. Hyökkää valitettavasti. Paitsi että nyt on päivä, joten... Mitä sä siinä oven edessä seisot? Ala selitä, mammu, massus. Spider-Man! Voi että sillä tavalla. Voi kakka!
Kaamea. Kakkaamea. No nyt voitais lopettaa tää video. Ihan rauhas. Joo, se oli tän päivän Minecraftia, nähdään ensi kerralla. Moro moro.